Terve! Nyt tehdään Big Mac makaronilaatikko. Siihen tarvitaan 400 grammaa jauhelihaa. Ja laitetaan makaronit veteen. Ja kyllä, paistan oikealla vasemmalla edessä, koska olen oikeakätinen. Siellä on makaronit, tai ei ole vielä, vaan laitaan sinne suolaan vastipuolelle. Mä laitan ne hyvä suola. Veteen. Paistinpannuun tässä paistin jauhelihaa. Ja siihen tarvitsemme myös sipuli, joka on täällä. Vielä mä en sitä lisää. Niin sekoittaa vähän ruskistunut jauhelihaa. Tätä itse asiassa näin. Niin näkee, kun paistan jauhelihaa. Mä en laittanut tähän siis öljyä tähän pannulle, koska tää on 10% naudan jauhelihaa. Niin me emme tarvitse öljyä, koska tässä tulee rasvaa jonkun verran itsessään jo. Tai mä en tarvitse. Mä jouduin käydä tänään hakemassa itselleni tällaisen kulhun, missä mä voin sanoa, että mulla ei semmoista ole. Tai nyt on, mutta ei aiemmin ollut. Sitten voi lisätä vähän mausteita ja mä käytän paprikajauhetta. Ja pikkasen. Näin hirveästi mittaile. Näin hirveästi mittaile noita mausteita. Mä laitan silleen pikkusen. Sitten avataan makaronit. Lisätään tässä vaiheessa sipuli. Tonne. Näin ei saisi tehdä, mutta on kotona. Sillä ei ole mitään väliä. Lisätään makaronit veteen. Ne voi olla vähän puoliraakileita. Lisätään silleen sopivasti. Ohjeessa oli 400 grammaa. Mä laitan puolustuksia, eli 200 grammaa.
Eli tässä on nyt sipuli, puolikas sipuli. Tässä on 400 grammaa naudanjauhelihaa, joka on ready nyt. Laitetaan tuo vaikka toi pannussa oleva jauheliha, joka on ruskistettu, niin laitetaan se vaikka. Otetaan tämä koko ruoan tähti eli Big Mac majoneesi, niin laitetaan se tuohon viereen. Tossa nyt, se nyt on tuossa vieressä. Tässä välissä kun tuo kiehuu, otetaan kauha. Sekoitetaan makaroneja ja sitten aletaan tekemään munamaitoa. Mihinkä astiaan mä sen tekisin? Tehdään tähän. Tässä on vähän tilaa. Tarvitaan 2 kananmunaa. Huoneen lämpöisiä kananmunia. Mä duppaan ton hetken. 2 huoneen lämpöistä munasta. Sitten maitoa. Ja Valion täysmaito, koska Valion täysmaito on se juttu. Mä taas niin laitoin niin kiinni. Tuo, missä on roskis. Tätä mä en saa kyllä. Toivotaan vaan, että kuoria ei mene. Menihän sinne kuoria. Otetaan täältä lusikka, jolla mä saan tämän kuoren helvettiin. Niin mä roskiin ja maitoa joku. Paljonko mä sanoisin? Jonkun verran. Mä en paljon mittaile. Sitten sekoitetaan. Tää on ihan perusmunamaito. Maitoa ja 2 grammaa. Sitten munamaito, jauhelihat. Edetään pieni paussi. Tässä välissä otin täältä kulhon tai siis astian, minne laitan tämän makaronilaatikon, niin dumpataan nyt tässä välissä tänne nuo jauhelihat. Roskista mä en tarvii toivottavasti. Tuon mukaan en tarvitse. Eli nämä voi dumpata tänne. Samalla nuo tiskikoneeseen. Tässä nämä keittyy nämä makaronit. Mä laitoin tuossa uunin 200 asteeseen lämpenemään jo.
testataan täältä, että onko tää ala dentte tämä kulman vieressä ihan. Siinä vaiheessa maistetaan ei oo vielä. Tää on sitten täältä tullut. Missäs mun sihviläsähvilä on? Miss on my sihvilä? Täällä on mun siivilä. Annetaan itse kiehua vielä hetki. Tai keittyä vielä tästä vähän aikaa. Ne on vähän niinku puoliraikka. No, fuck it. Nyt tehdään se. Ja sitten dumpataan nämä kaikki tänne astiaan. Ja sitten tulee se koko ruuan ydin. Eli täällä on tää Big Mac majoneesi, minkä mä oon tehnyt pari päivää sitten. Mä tarviin jonkun niin semmoisen. Mikä se on? Himmelin hommelin, millä mä... Tuo lusikka. Missä on lusikka? Tuossa on lusikka. Eli kaikki tonne. En yhtään osaa sanoa kuinka paljon tässä sitä on. Sanoisinko mä joku... Ehkä 2 desilitraa. Vitsi. Totta kai me dumppasin tonne koko homma. Voi perseen. Sitten otetaan toinen kauha. Tää ei ole muuten maailman mikään paras sekoittamiseen tämä, mutta minulla ei ole nyt puhtaana yhtäkään kunnon kauhaa tai mitään millä sekoittaa. Noin. Mä voin dumpata kans tonne. Mulla on niin pieni lavuaari, että mä en tiedä. Sitten dumpataan tämä tänne, koko hommeli. Mä en muuten voidellut tätä vuokaa mitenkään. Tässä kulhossa. Niin. Mulla nyt on vaan puu. Ei ole, kun tuossa on haava. Levitetään tämä tänne. Täällä nyt on se majoneesi, jauhelia, sipulimakaroni. Majoneesiohjeet löytyy mun kanavalta. Sitten laitan munamaito tänne. Tehdään sen vähän reikiä. Ne menee joka paikkaan. Vähän pieni tää mun astia. Mä taisin muuten liikaa munamaitoa tehdä. Joo. Tai en tiedä. Se itse asiassa... Joo, liikaa munamaitoa hävikkiä tulee, mutta I don't give a fuck.
Minä en ne osta, minunhan ongelma se on. Sitten kun uuni on lämmin, niin laitetaan se uuniin. Voi perseen suti. Mullahan on täällä oli täällä. Nyt se on ollut 40 minuuttia uunissa. Ja katsotaan, minne mä laitoin sen. Katsotaan. Ja nyt tämän pitäisi antaa tässä 5 minuuttia vetäytyä. Tässä näin. Maistetaan sitten. Nyt on tässä 5 minuuttia vetäytynyt ja maistetaan. Kuumaa. Joo. Kyllä mä näen sen, että joku tästä tykkää. Onhan tää nyt hyvää. Vähän olisi voinut olla vähemmän munamaitoa, mutta 4/5.